näitkö sen? Vauhtii ja vaarallisia tilanteita, tiedän mitä teen, niin kuin Räikkönen. Terveiset kaikille Hämeenlinnasta, ollaan tässä moottoritien kupeessa ja mulla on tällä kertaa koeajossa jälleen kerran Talari ja Sting, eli kyseessähän on siis tosiaankin siis täyssähköinen crossimopo kautta mopo, mitenkä sitä nyt sitten sanoiskaan. Eli kyseessähän on siis täyssähköinen vehje, mikä on mahdollista rekisteröidä, ja tää on myös mahdollista ostaa niin sanotusti rekisteröimättömänä, joka tarkoittaa sitä, että tässä on sitten kaikki tehot ja huippunopeus käytössään. Ja homman nimi on se, että Talari ja Suomi, niin sieltä tuli puhelu, että Juhis, morjesta. Me haluttais, että lähdet marraskuussa Tampereen Supercrosseille vetää näytösajoa. Siellä on muun muassa Eero Remes, kolminkertainen maailmanmestari Endurossa, hyvin menestynyt myös motocrossissa. Sitten löytyy supermotokuskeja, on Mauno Hermusta, Huukkosvärdiä, paljon on kaiken näköistä kovaa kuljettajaa. Ja näytösajot parina päivänä. Ja mä oon siellä mukana. Ja mä saan itselle tänään tän Talaria kotiot tuliaisiksi viemiseksi täältä Hämeenlinnasta. Ja nyt mulla on sitten se pari kuukautta aikaa testailla, että minkälaiseen kuntoon sitä pystyy itteensä ajamaan. Koska siis vaikka on semmoista höntsää enduro motocrossitaustaa, niin on tää oikeesti aika vaativa laji sitten, kun lähtee jotain näytöstä supercrossin radalle vetämään. Mulla on tällä hetkellä siis niin ihan katu supermotokengät ja sitten endurokamat, mutta pitäis vähän miettiä, että minkälaisella varusteella tätä pystyis ajamaan meinaan. Kuulette kyllä äänestä, että tää on ihan totista totta, vaikka GoPro vähän hidastaakin. Tää näyttää hirveän hitaalta. Mutta niin, tässä yksi kaveri maahantuojelta sanoi, että trialisaappaat vois toimia aika hyvin, kun mä halusin vähän kevyemmät varusteet, mut suojat on hyvä olla joka tapauksessa. Niin pitää nyt vähän miettiä, että mistä sais kevyet niinku kyynärolkapääsuojat, sit sellaisen panssari. Mulla on semmonen koko panssari itsellä tällä hetkellä, kyllä käynyt päällä, huono homma. Niin se on vähän raskaan tuntuu ne polvisuojat aika möhlöt. Niin suojilla on hyvä ajaa, varsinkin sit kun lähtee isolle radalle kokeilee, mutta voin sanoa, että tarvitsee vähän tutkia niitä vaihtoehtoja. Mutta tältä näyttää Talari ja Sting, aika siisti vehje. Tosin tähän on tehty vähän muutoksia alustaan, muutoksia ohjaustankoon. Löytyy jo tuommoista tuuninki takaratasta, eli näihin on alettu valmistamaan jo tuuninkiosia. Sitä joskus joku kyseli. Ja tässä mallissa, niin tätä sähkömoottorilta kun tulee tänne taakse, sanotaanko nyt vaikka vaihteistos tässä tapauksessa, niin se ei oo enää millään remmillä, vaan siellä on ilmeisesti jonkinnäköinen ketju sisällä tai tämmönen ratasvälitys, mitä mä muotoilisin se asia. Eli homman nimi on se, että tää voimansiirto on Talariassa erittäin hyvä. Tää kyseinen malli, täällä on kilpi paikallaan, eli periaatteessa tätä saa mopokortilla ajaa liikenteessäkin. Mutta tällaisessa enduro-sikailussa, motocrossissa, viimosen päälle laitteita. Kyllä kura ja rapa lentää. Huhhuh. Ai ai ai. Aika hyvin. Tää on niin tosi keveä tää Talari. Tuntuu, että saa vähän jotain hypittää. No niin, me mennään. Aivan kurassa GoPro ja kaikki. Siis mä oon tässä ajellut jo vaikka kuinka kauan. 11 pinnaa on mennyt akkua. Täällä sähkövehkeet, niin nää on kyllä aika mukavia laitteita. Ja kyllä mä voin sanoa, että tässäkin hiki tulee sen verran, että kyllä heikko on hirvittää. Tää on kyllä siis hyvän tuntunen pyörä. Ei mitään järkeä. Ollaan tosiaan Hämeenlinnassa jonkinnäköisellä
crossiradalla. Ei ole tullut elämän aikana hirveästi crossailtua, mutta nyt pääsen ihan toden teolla sitten reenailemaan. Eli kyseessä on siis Talaria Sting, aika makeen näköinen tämmönen täyssähkö mopo kautta crossipyörä. Eli tää on mahdollista rekisteröidä 15-vuotiaan ajettavaksi mopoksi, jolloin se on totta kai rajoitettu, mutta näitä saa myös rajoittamattomana versiona, mikä on sitten tietenkin vähän halvempi ja sillä pystyy sitten harjoittelemaan vaikka ihan tosissaan tällaista crossiradallakin ajamista. Eli kyseessä on erittäin kevyt pyörä, mutta toi voimalinja on saatu niin toimivaksi, että sillä voi keulia, sillä voi sikailla, sillä voi ajaa crossia, käydä vaikka koulussa, ihan miten vaan. Akkutekniikka kehittyy tällä hetkellä niin kovaa kyytiä, vuosi vuoden perään pääsee aina vaan pidemmälle ja pidemmälle. Tässä kyseessähän on siis ihan stokki vehje, jonne mä akkukaan nyt kytkettynä, ja se millä mä itse tällä videolla ajoin, niin siinä oli jo pieniä muutoksia. Se on mun mielestä ihan makeeta nähdäkin, että vuosi vuoden perään niin näihinkin alkaa tulemaan sitä uusia lisävarusteita, pystyy alustaa päivittämään, pystyy päivittämään esimerkiksi välityksiä ja muuta. Kilpailijoihin erona Talariassa on se, että siellä on toi hihnalla sähkömoottorilta tänne taakse voimansiirto ja siitä ketju, mutta tässä on niin sanottu vaihdelaatikko, voisi sanoa niin, eli toi on huolettomampi toi voimansiirto, vaikka sen ketju onkin, mutta tonne ei sitten tarvitse mitään hihnoja tai muutakaan vaihella, niin se on siinä aika jees. Ja kuoli asia sittenkin virrat, löytyy totta kai valot ja vilkut, jos sen katukäyttöön haluaa saada. Tää on erittäin mielenkiintoinen uutuus ja mä lähden tosiaan marraskuun puolivälissä Tampereen Supercrosseille näytösajoon, kun mä saan tästä itselleni mukaan tosiaan Talariaan ja sit se on ankaraa reenaamista 2-3 kuukautta, että olisi sitten täysin kisa kunnossa siellä ihan Supercrossin radalla, eli Tampereen messukeskuksella. Voin sanoa, että sit tulee aika mahtava juttu. Eli jos on jotain kysyttävää Talariaan tai sitten tähän koko projektiin liittyen, niin laita kommentti alakertaa ja sähkömopoista kiinnostuneille, niin tänä syksynä varmasti tulee sitten noita reenivideoita reilusti tänne Tupenkin puolelle, niin seurataan vähän sitä omaa kehittymistä ja käydään testailemassa ratoja ympäri Suomea. Kyllä mä luulen, että se Supercrossi-hanke onnistuu. Eli siis mikä homman nimi? Supercrossit Tampereella marraskuun puolivälissä. Näytösajat ilmeisesti perjantai ja lauantaina. Mä oon messissä mukana. Vedetään Talaria sähkökrosseilla. Näytösajo. Kovia kuskeja mukana.